Nyt on viikonlopun perjantain aamutoimet suoritettu, käyty kaupassa ja näin. Nyt on oikein porvarikassi. Katsotaan säkkiä, mitä täällä on. Siinä on vähän herkutteluhetkiin pingviinin jäätelöä. Trioa ja suklaa noukatti. Sitten halpaa emmentaalin arkijuustoa. Emmentaali on hyvää juustoa välillä pitkästä aikaa. Sitten näitä perunakeittokasviksi ja pistetään äkkiä ne pakkaseen. Sitten ne sulaa. Sama nämä jäätelöt saa mennä heti pakkaseen. Ettei ne sula, niitä ei vielä syödä. Mahtuuko tonne enää mitään? Siinäkin on vielä keittojuureksia. Nekin äkkiä pakkaseen. Sitten vähän salaattikastiketta. Salaattikastikkeetkin on kaikki loppu. Sitten normisipuleita. 3, 4, 6 isoa tai sopivan kokoista sipulia. Nää nyt ei maksa kovin paljon, riittävästi 1,5 euroa. Sitten oli vähän jauhelihaa, pikkupaketteja oli 30, niin nehän oli pakko ottaa sieltä hyllystä mukaan. Jauheslihat. Sitten vähän maksamakkaraa. Ja arkijogurttia. Noitakin voitaisiin pistetä tänne jääkaappiin ainakin vielä. Säilyy ne sielläkin. Arkijogurttia. Sitä tuonne alahyllylle. On täällä jotain tavaraa. Yhdellä kädellä on vaan hauska aina touhuta. Sitten halpaa uunilenkkiä. Siinä oli vielä keittojuurespussi. Tonne mahtuu vielä hyvin. Jotain mahtuu tänne. Aika täys rupee olee. Siinä oli ensimmäinen kassi. Sitten toinen kassi, ai ku painaa. Niin olihan siinä kinkkumakkaraa oli ja sitten kallista rasvatonta maitojauhetta kahvin kanssa. Nuudeleita saa mama olla aina varastossa. Lisää kinkkumakkaraa. Sitten näkkileipää. Vaasan Sport on hyvä näkkäri. Sitten tällaista isopahto moniviljaleipää. Nää laitetaan jo jääkaappiin. Ne pysyy pitempään tuoreena, kun ne on jääkaapissa. Mitäs muuta? No tuplaahan siellä näkyy heti pilvin pimein tuplaa. Nääkin on muuten euron kappale, niin että riihmetellä, että tulee laskua. Nääkin voisi laittaa pakkaseen. On mukava syödä aina, kun on kovia. Enkä tänne nyt taas näin mahtumaan. Rupee ole ahdasta täällä. Noin. Sitten salaattikastikkeita vähän lisää. Valkosipuli, chili, aroi. Nää on hyviä, kun ne sotkee keskenään. Nää kun sotkee kaikki keskenään. Tollaista tomaattichiliveeliksiä. Nää on ihan Laslon perinteisiä salaattikastikkeita. Mutta nyt on taas salaattikastikkeita. Toinen arkijogurtti. Mansikkapanaani. Nää on hyvin, jos laskee sokerityöllä. Niin siitä kun vähän hörppää, niin saa sokerit helposti nostettua. Arvot. Rypsiöljyä paistamiseen, totta kai. Toinen uunilenkki. Ja vielä oli
yksi jauhelihakin. Uunilenkkiä. Täytyy järjestellä ne tonne pakkaseen tässä paremmin lajalla. Tuossa valkosipulia. 3-4 valkosipulia lisää, ei lopu nekään. Sitten salaattia, totta kai välillä salaattia. Siinä oli jäävuorisalaatti. Sitten kaalia, ihmiset. Kaali on halpaa, kattokaa. No en tiedä, 2 euroa melkein. Siitä tehdään jotain herkkuja jauhelihan kanssa. Tällaiset pienet porvarikassit oli tällä kertaa. Eiköhän näillä pärjätä taas eteenpäin. Tuollakin on vielä makarylliä ja näin. Mikäs nää taas mahtumaan? No, täytyy järjestellä. Harmaa on keli. Lumisateita lupas taas viimeistään vissiin lauantaina. Ei tonne lumisateeseen viitti lähtee. Nyt ollaan kennon rauhassa koko viikon lopu. Näin. Ja näihin kuviin täältä perjantai aamusta tähän.